Mikko Ruuttula 20 Jonny Back 62 Tuomas Pukaralampi 7 Sami Siltala. Mitä veikkaat Siltalan koupe Fiat. Niin ja sit toi Backin kupla on mennyt yllättävän. Se on mennyt tosi hyvin jo. Pistää aina silmään toi niin. Siltalan auto tuolta. No on. Se siisti peli. Tuohan voisi olla siinä olohuoneen ikkuna alla. Niin sitä Näin. Muistetaan muutama vuosi takaperin silloin, kun eräs härmäläiskuljettaja Jere ajoi tuolla asfalttikunkussa. Meni mut aika nätistä. Kyllä. Sama auto ei ole. Mikko Ruuttula piikkiin. Sitten sieltä Back tulee sisäradan turvin takaisin piikkiin. Samaa reikää käyttää 62 numerolla Pukaralla. Joo, siinä ei kyllä saa tässä suoralla, jos pikkusenkin liikaa hakee tonne oikealle. Kun taitaa tonne kakkospisteelle, niin jarrutuksessa on auttamatta jäljessä. Kyllä, näin se on. Ja nyt taas huomaan tossa, että kun tossa joutuu ulos, niin kun Pukaralammi tossa, niin se ei etene sitten, kun löytää siekkaa ja itse sitten. Joo, ja kato, Siltala käyttää. Pikkusen Ruuttula ja kaverit hakevat sitten linjoja, niin Siltala sitten hyödyntää tämä ja nousee B-finaalipaikalle. Kyllä. Siinä oli vähän yliyrittämistä sitten Pukaralammelta, kun tuonne valu tuonne ulos pehmeä. Elikkä A-finaaliin 20.